niin, morjesta taas. Tässä on menossa tuonne Puhoksen perinnepäiville. Lastasin nuo omatkin mopot kyyttiin tuossa kärriin ja ajattelin tälleen, että lauantain pyörähän nyt siellä katsomassa. Kaksipäiväinen tapahtumahan se on, mutta me ollaan monena vuonna oltu tuolla meidän epävirallisella mopokerholla Kantasyrjän kakstahti. Siellä on mopoja viety ja on siellä sitten isäkin viepi sitten autoja ja muita aina, ei pelkästään mopoja, mutta yleensä aina mopoporukalla vähän siinä käyty kalustoa esittelemässä. Ja on itsellä ollut parin vuoden tauko tässä, on käynyt kyllä pyörähtämässä, mutta nyt jos sitä koko päivän siellä olisi, kun omat mopotkin mukana. Toivottavasti ei vettä tule tänä päivänä. Vähän tämmöinen pilvinen sää, mutta jospa se nyt ei satas, niin ei kastus. Katsotaan tuolla paikan päällä, mitä kaikkea siellä on. Että perinteikästä tavaraa ja kalustoa paljon esityksiä. Katsotaan perillä sitten. Tässä on paljon lehtikuusia. Nämä ilmeisesti istutettiin silloin aikoina, että näistä saisi hyviä laivan mastoja. Siinä vaiheessa, kun oli puut kasvanut, niin oli vähän tekniikka kehittynyt, niin ei niitä laivanmastoja nyt niin paljon tarvinnutkaan. Niin, nyt aletaan olla paikoilla. Tässä on tää vanha navetta. Navetta rakennus tässä. Missä on kahdessa kerroksessa tavaraa. Lähdetään viemään mopoja paikoille. Perille päästiin ja mopotkin saattiin kyyvistä. Katsotaan, miten paljon tällä soi tuo musiikki, että jottukot. No kyllä se maamoottoreen pärinä musiikit hävittää taustalle, sopi niitä ainakin kuvat. Tässä vaiheessa vähän heikosti vielä jyviä irtoaa, mutta joka tapauksessa se puhistaa. Siinä on moottori tikissä. Aika hyvin. Eli seuraava vaihe oli sitten se, päästä jauhamaan jauhot ja tekemään leipää. Tässä se on lähtö. Ja nyt aika paljon tulee jyviä tänne väärälle puolelle, niin Kalle vähän säästää tuota puhallusta lisää, että saadaan jyvät menemään oikealle puolelle. Valametissa oikein aurapaikalla tiehöy. Eli tältä puoleltahan normaalisti ei sitä jyviä tulla juuri ollenkaan, vaan kaikki jyvät pitäisi ohjautua tuonne toiselle puolelle. Enemmän agaroita vielä, hyvin kevyttä tavaroa vielä. Ja todellakin huomioidaan sellainen, että tämä todellisena puintiaikana tämä tilanne on hyvin erilainen, että nämä on tosissaan viimevuotisia nämä viljat, että se hieman muuttuu tuossa talvisäilytyksessä hieman erilaisen se rakenne, että ehkä se jyvä aavistus se heikommin tässä irtoaa. Maataris. Hauska tuntunut. Nää käypä aika kovilla kierroksilla nää pienemmät. Aika täynnä on Mersun kone. Mitä taas yleisön joukossa oli ihmisiä paikalla, jotka ovat tätä uintia tällaisilla koneilla olleet tekemässä niin rohkia. Niin...
Ei lähtenyt. Ei vielä. Se oli kukkapuimista tähän puimakoneeseen. Moi moi, se on rajukehitys. Eikä niin kuin tätä jäkkäseudun kattava se on joka asiassa varmaan, kun aina kun kehitys tapahtuu, niin aina nämä kehityksen vastustivut ja säädöt hyvin aikaiseen. Osa kyseisyydestä tulivat majori pyörittää. Kyllä, erittäin hyvä. Aaseen koneella se on hakunut niin vanha ja aika. Mistä se ase? No niin, nyt on kerhonpätä päällä täällä. Lähdin kiertelemään tuossa vähän. Tässä lettu kahvit käyvät. Paljon tällä aina kaikenlaista. Nyt on ravintolakin täällä nykyisin. Tää on tää alue tänne rantaan asti. Saa lettukahvit rannassa nautti. Perinteiset lettukahvit. Yksi kaveri lähti omille teille. Terve. Terve, terve. Mikäs siitä tuli? Mikäs siitä tuli? Solom. Se on vanhaan aikaan, kun ei ollut rautalenkkiä, niin lenkit, puomit pantiin kiinni toisista puulenkiin. Ja tässä sitten näytetään, millä keinoin puulenkki valmistetaan, eli tuommoisesta puusta. Pitääkö olla miten tuore? No sehän on tuore. Joo. Ja huomasta lähtee. Lähdetään pyörittämään tukin ympärille koko ajan tasaisesti puoleen. Siinä jatkuva kierre päällä, että siinä niinku... Että jos äkkiseltään katon, niin kyllä se varma. Jatkuva ryyppykierre täällä. Siitä hyvin, todella hyvin taipu nyt. Nyt kannotetaan! Nyt kannotetaan, että kumpikaan tänään voi. Katsotaan nyt, nähdään. Nyt vääritytä. Ja sitten asettautaan tuohon maahan ja hyvä ote ja... Ja kohta, kohta. Australiaa. Soitetaan tämän lähettävät takaa. No sehän on siinä! Hyvä. Yes, nyt aplodit reilu! Nokousia nyt ehdotellaan. Katsotaan, miten tukkilaisilla onnistuu nokouset. Ja hyviä se onnistui nokoset, ei kun reilut aplodit. Ja aika hyvin, eikö anneta reilut aplodit. Kokeillaan pyöriikö tuu, katsotaan. Nyt isketään kahtiin. Aika hyvin tukki pyörii, todella hyvin. Pyöritä, pyöritä, pyöritä vaan! Hyvä, hyvä! Hyvä! Kyllä oli hyvin pyöritetty, hyvin pyöritetty.
jäi tuon pahasti. Torimyyjiäkin on paikalla. Koko perhe menevä. Kaksi aikuista ja kaksi lasta. Tuo on hieno tuo Puhin mainospiiri. Paljon siellä on mopojen ympärillä aina porukka pyörä. Sahaus menossa. Jätkätään takaohjuri ja säätämällähän tosissaan sitä laudan pahtuutta saadaan painettua. Halutaanko sitten tehdä kohtaisempaa vai pahtumpaa kakkosnelosta? Ja tämän päivän sahuri siellä vähän kammottiin tuota rajan pinnassa tuotuja puutavaroita sahauksesta. Siinä on vielä jäljellä niitä puita, joissa on vielä näitä isoja sirpaleita vielä jäljellä. Tässä ei tule niin kiire lautapojalle. Ei. Kylmä tulloo pakkaselle. Niitä on. Niitä on monenlaisia ja... Pitkä sitä jaksaa tuo. Millähän se on tuo pöydän veto tehty tuossa? Tämä on varmaan rataa tämä hammasten pöydän. Vai jonkunlainen kytkehän siinä on oltava? Se on tuo... Levypyörä ja sitten siirrytään tämä pyörä, niin se ottaa mukaan keskeläisille ja miehkä, mutta muuna paikkaa. Nyt ottaa tiukin. Nyt on
tuommoinen huolensa, että mitä ei tule. No, tässä aika iso terä. Kauppala Alpilla on tämmöset vehket, se oli ensimmäisen kerran perämyynä. Ne aittatarpeet saatiin pitkillä, kun lyhyt sakset vielä, sitten ne keksit, että hitsasivat jatkot saa seita. Meilläkin on ensimmäisellä Hessapäivä saatiin pöydällä oltiin. Oli varmaan raktorilla pyritettävä kuitenkin. Oliko se hihnalla kuitenkin veto? Se on kartanilla suoraan, mutta tuohon kaku. Nyt nähtää. Hihnalla. Ennen kuin lähdetään tähän päreen höyläyspisteelle, niin... Majorissa kun se hihnapyörän sivulla tahon, niin. Kuinka saa kartta, niin saa numeroita vai ei kuvalla vaan. Näköistä lankaa. Pikkunen taittaa olla terässä vekki, kun näkyy hanskajille. Vänti puuta. Alle antaa urakalla. Niinhän tuo himo vauhti. Pihka tuoks. No niin, me ollaan tässä mopot kyyvissä ja perinnepäivät tältä vuodelta minun osalta nähty. Kyllähän ne muut jatkaa huomisen päivän, mutta minulla oli nyt tämmönen yhden päivän setti tällä kertaa. Oli kyllä mukava päivä ja kaiken näköistä nähtävää sillä aina on. Maamoottorit pötskytti niin nätisti siinä koko päivän, niin on rauhoittava ääni. Tuo tukkilasnäytös on kyllä kanssa ihan mielenkiintoinen, että ei kovin monelta enää kyllä varmasti Suomenkaan mittakaavassa onnistu nuo hommat. On se tuo unto kyllä kovaa jätkä, kun 70 ja tuossa vaan nuorella veti yli, niin ei ole helppo. Ei voi kuin hattuun nostaa. Pieniä ostoksiakin tuossa tein vähän työkaluja ja valoja, mitä nyt sattui löytymään. Aina sitä vähän jotta tarttu. Jees, kiitos kun katsoit videoja. Ei kun ensi kertaa. Moro!